Tervetuloa kaikki siellä ruudun toisella puolella Tinken kanavalle taas kerran uuden Beam NG Drive-videon pariin. Pelataan tänään vähän rallia tässä. Tuosta otetaan skenaariot ja mulla on tänne ladattu aika paljon näitä rallipätkiä, kuten näkyy. On etuveto, takaveto ja neliveto pätkiä, joten tuosta otetaan ensimmäisenä Stage 4. Aloitetaan ihan erikoiskoe numero 1 nelivetoautolla. Tästä lähdetään ja heti tähän alkuun meikäläinen sanoo muuten shoutoutin Toni Kiisken suuntaan. Tsemppiä sinne sairaalaan, parantumisia. Ja kiitos siitä videosta, minkä mä huomasin vasta tänään, että olit huutanut mun kanavan nimeä shoutouttina sieltä, että kehuit kanavaani hyväksi, mutta ei muuta kuin isot tsempit sinne sairaalaan ja menkää ihmeessä. Mä pistin tähän linkin tähän deskriptioon, niin menkää katsomaan, millainen kanava Tonilla on. Ja sitten lähdetään katteleen, kuinka tämä meidän ajelu sujuu. Eräänlainen Mitsubishi Lanceri tässä taitaa tämä auto olla. Näppäimistöllä ajelee ja yskäkin meinaa vaivata nyt tänään aika paljon. Mihin pitää mennä? Täältä vasta käännetään. Niin, piti kääntyä. Niin, joo. 13 checkpointtia, jaaha. Sitten lähdetään ensimmäistä kertaa Exoduksen polulle. Katon kautta ympäri. Takaisin pyörille ja kiitos. Noin, tottelee tää auto mua. Ohjausta ei tottele, mutta käskyjä tottelee, mitä mä täältä huutelen täältä katsomon puolelta. Nyt muuttuu muuten sitten ohjaus aika mielenkiintoiseksi, kun toi meidän etupuskuri roikkuu tuolla meidän auton alla. Ja peli alkoi lakaankin vähän. No nyt loppu lakaaminen, kiitos. Jahas. Sitten kaadutaan varmaan toisen kerran. Ei kaaduttu, nyt roikkuu takupuskuri. Tiku ja takupuskuri, no niin. Vaikka pari sellaista sitten. Eipä siinä. Tästä jatketaan eteenpäin oikein alas. Tosta noin kaasulla. Syy siihen, miksi mä pelaan tätä näppäimistöllä on tosiaan, kun olen laiska ihminen. Siivosin tästä peliympäristöstäni kamaa pois vähän. Siivosin tämän mun pelipöytäni ja kaikki, taikka tämän mun toimistopöytäni. Niin siinä samalla meni toi rattipolki. Mä menin siirtämään ne tonne varaston puolelle ja en oo vaan vielä niitä jaksanut kaivaa sieltä esiin. Jaha, nyt se etupuskuri on tuolla meidän alla, joten pakko peruuttaa vähän matkaa, josko se sieltä irtois. Ei se sieltä irronnut, mutta ei se ainakaan enää etupyörien alla, kun äsken oli vähän huonoa toi kääntyminen. No on se vieläkin nyt vähän huonoa, kun painat jarrua, niin ei meinaa kääntyä. Lähtis nyt irti sieltä, sitten vähän hankaloittaa tätä meidän menoa. Yskä meinaa vaivata. Mulla on ollut joku saamarin heinänuha tässä nyt päällä pari päivää ja se on ensinnäkin, no silmät ei nyt punota kauheasti, mutta kurkku on ollut kipeä ja äänikin pari kertaa meinannut lähteä kokonaan, että en tiedä sitten, miten tässä edetään. Jaha, ei muuta kuin hanaa sitten vaan, kun kerran tohon asti päästiin ja siihen jäätiin sitten luultavammin. Joo, se olisi sitten siinä se. Tämänkertainen tarina tällä erikoiskokeella päättyy hetki ennen maalia katolleen pitkässä oikealle päin kääntyvässä alamäki mutkassa. Siihen se sitten loppui tää mun lauluni. Vaihdetaan pätkää. Tää oli tämmönen pätkä. Kaikki katsojat voitte kirjoittaa tonne alas kommentteihin mulle vinkkiä, että mitä skenaarioita mun kannattaisi tähän ladata. Mulla on täällä ainoastaan nämä skenaariot, mitä tässä nyt onkaan. Näistä aika montaa mä oon pelannut. Ja osa näistä ei edes toimikaan, kun nää on jotain. En tiedä minkä takia ei toimi, mutta joku on syynä, että vaan ei ihan kaikki pelaa sitten. Muun muassa nää niin kuin Demolition Derby-hommat ei toimi yksikään. Jostain syystä. Nyt se sammu sitten.
Sammu sinne kuin saunalyhti. Otetaan pätkä numero 3. Samainen auto. Piti tuossa maanantaina, pidin sellatten reilu 4-tuntisen livestriimin. Kiitos kaikille teille katsojille, jotka olitte mukana siellä striimiä seuraamassa. Teitä oli siellä yllättävän paljon. Parhaimmillaan oli päälle 50 katsojaa, sitten iso peukku kaikille teille ja tinkemäinen aloitus tälle pätkälle. Heti sitten ensimmäinen este, minkä vaan voi osua, niin osutaan. Ja 3 euron lahjoituksetkin sai siinä striimin aikana ja sitten siellä oli myös pari... Ui. Vielä on ehjä vaikka... Kyllä se nyt just otti toi kaari kiinni to osuma. Joo, siis siellä oli striimissä oli myös stream-snaippaajakin, joka tuli tappo meidät siellä Lonely Finin kanssa kesken pelaamiseen. Ja no, kun kyseessä on roolipeliserveri tosiaan, niin se kaverihan sai sitten saman tien bannit koko serverille. Suosittelen, jotka sinne Revolutio 5M Revolutio RP-serverille tuutte, niin lukekaa ne säännöt tosiaan kunnolla. Ihan niin kuin oikeasti ne on hyvät säännöt, että sääntöjen mukaan kun pelaa, niin siellä ei ole kenelläkään mitään ongelmaa, mutta kun sinne tullaan perseilleen, niin sit bannivasara heiluu aika usein. Tarkoituksena tosiaan on vaan niinku pelata RP:tä siellä pitkälti, ei mitään niinku... Tottakaihan siellä on omat rikollisjärjestönsä, jotka sitten tekee niitä ryöstöjä ja mahdollisesti ottaa pelaajia panttivangeiksikin, mutta siinäkin pitää olla ensin serverin admineiden lupa, että sä saat perustaa itsellesi sellaisten järjestöjä ja kaikkea semmoista. Ne säännöt on ihan oikeasti, ne on ihan hyvät lukee. Helpottaa sitä pelaamista. Nyt muuten mennään sitten ja vähän syvemmälle rotkoon. Nouses takaisin pyörille. Pyörille. Kyllä. Hyvä. Olisiko tää vielä ajokuntona? On. Hyvin liikkuu vielä. Ajetaan se täältä. Ei tää nyt... 2 pyörällä ajettiin aika kauan tossa. Sinne vaan. Noi, hajos. Tosta noin lähtö ja vähän rauhallisemmin lähetään nyt. Ei se sitten huolinut sitä checkpointtia sitten. No eipä muuta kuin uudestaan sitten vaan hakee se, kun saamari tää peli ei huoli kaikkia checkpointteja. Joo, tän aikaan kun tätä videota nyt katselette, pahoittelut siitä, että tiistaina ei tullut, eli eilen ei tullut video. Mä kyllä kuvasin tätä videoa tiistain päivän. Mutta mä en kerinnyt sitten illalla missään vaiheessa laittaa tätä julki, kun piti siinä suunnitella reissuun lähtöä. Kun te katsotte tätä videota, niin minä olen tutustumassa Suomen MM-rallin reittiin Keski-Suomessa. JP:n kanssa lähdettiin pienelle retkelle ajeleen ympäri Keski-Suomen sorateitä. Ja totta kai sieltä tehdään videoa jonkin verran ralli-vlogia. Ralli-vlogia on tulossa, jaha, ja nyt sitten kolmipyöräisellä autolla tarvitsisi selviytyä tästä maaliin asti vai? Eiköhän se ole helpoin tapa vaan, että niin kuin pistetään tuosta toi pakki päälle ja katsotaan, kuinka pitkälle joudutaan. Jumaleissoni, niin sehän jäi ehjäksi vielä vai? Joo, kyllä se liikkuu. Kolmipyöräisellä autolla. Hyvä vetää. Kunnes se sitten jää tänne kiinni. Noin, se jäi sinne kiinni. Vaihdetaan taas skenaarioon. Otetaan toi pätkä numero 5 täältä vielä. Vähän jännittää, että mihin suuntaan se tosta se tie lähtee. Tänne vasemmalle alas. 22 checkpointia. Tää on pitkä pätkä. Taas olisi vähän lagaamistakin havaittavissa tässä. Selvittiin. Jopa ihan tollanen seminäyttävä.
Kylläpä tää nyt lagaa. Mitä tää tökkii tää peli? Mä oon asettanut tästä grafiikkosäätöjäkin pienemmälle, ettei tää tökkis, mutta... Joku tätä nyt vaan syö kaiken tehon koneesta. Mulla nyt pitäisi olla ihan semihyvä tehonen kone, että tällä pystyy pelailemaan näitä pelejä. Mutta jostain syystä... jostain syystä nyt sitten vaikka kaaretaan se auto sinne... Ei oo todellista, että se menee nuri. Nonni. Oi helvettolainen, kyllä tää on tänään vaikeeta. Se taitaa riittää muuten, että painaa sitä... Ajetaan... Pelkkä D-vaihde päälle täällä, joskus... Tällähän tää menee hienosti. Kulkeekin huomattavasti kovempaa. Oi, nyt on puu lähellä. Nyt on kivi lähellä, joka on tuolla puskan takana piilossa. No niin, ja nyt vuotaa radiaattori sitten vettä, joten kohta alkaa kone ylikuumena, ja nyt tää puoltaakin sitten aika kivasti tää auto. Eihän tässä ole enää kuin 19 checkpointtia suorittamatta. Otettiin tohon nyt kaikki vauhti pois, ettei se taas kaadu siellä. Puoltaa. On aika karu ajaa tää auto. Hajoskohan meiltä toi vasemman puolen eturengas tossa osumassa. Se oli kyllä ihan käsijarrun verran. Ei hajannut, mutta jotain siellä roikkuu siihen malliin, että se vaikeuttaa tätä eteenpäin menoa. Ei roiku kyllä enää sitten. No nyt hajosi ainakin takarengas. Oikee takapyörä on rikki. Kuten kuuluu tollanen fläpätti ääni. Tällainen. Joo. Eikö sen pitäisi vaan niinku tota balanssoida nyt tätä auton etenemistä eteenpäin, kun hajosi toinen takarengas. Ja sitten jos toi vasemman puolen eturengas on jotenkin kärsinyt ohjattavuus, niin... Ei tää kyllä mene sitten suoraan metriäkään. Pistetään nyt auto seis tohon ja paina pelkästään ylöspäin, elikkä kaasua. Niin se lähtee kääntää heti tonne vasemmalle ihan törkeästi. Komeeta. Näin helppoa näillä laitteilla on sitten ajaa. Ehkä tätä olisi sitten hauska kyllä rattipolkimella pelailla sitten seuraavan kerran. Aha, meillä lähtee pohjapanssarikin sieltä kohta niille teille. 10 checkpointtia olisi enää ajettavana. Ei. Hidastetusta filmistä oli toi kaata. Pakki päälle vaan, josko vielä päästäis tää viimeiset checkpointit. Ei tää oo enää rallin ajamista, kun auto on rikki. Tää on selviytymistaistelu. Ei hemmettiläinen, ei tästä tuu kyllä mitään. Mä luulen, että tämäkään erikoiskoe ei pääty maaliin asti, koska nyt meillä on etuakseli rikki. Joko tää nyt olisi sitten helpompi ajaa? No ei oo kyllä itse asiassa, kun toi... Toisen puolen etupyörä ei... Ai. Nonni, eihän se käännykään. Ajetaan sivuun ja keskeytetään. No kyllä, sitten saatiin ihan auto. Autosta saatiin ihan auton näkönä. No, savut ainakin tulee pihalle sieltä. Tämmöstä se on tää meikäläisen rallin ajaminen tää. Kirjoittakaa ihmiset tonne alas kommentteihin, että mitä skenaarioita mun kannattaisi tähän ladata ja mitä te haluaisitte nähdä mun pelaavan. Ja jos teillä on jotain autovaihtoehtoja tähän sopivia, niin kertokaa myös niitä, niin mä koitan etsiä niitä tuolta Beam NG Drive online tiedostoista, että josko sieltä löytyisi jotain hyviä autoja ladattavaksi.
Ja tosiaan JP:n kanssa Nesterallin rekkireissulla, eli nuotitusreissulla olemme juuri parhaillaan, kun te tätä katselette. Sitten on tulossa sitten ralli-vlogia jossain välissä. Ja eipä siinäkaan sitten tältä päivältä tämän kummempia. Muuta kuin vielä kerran Tonille sinne sairaalaan, koitapa parantua. Tinke kiittää kaikkia, jotka tämän videon katsoit. Painakaa ihmeessä yläpeukku videolle. Mitä enemmän yläpeukkuja tälle tulee, niin sitä enemmän tekee mieli tehdä Beeman G-Drivesta totta kai videoita. Katsotaan, josko tälle vaikka semmonen 100 peukkua tulisi ylöspäin. Se on aika kova pyynti, mutta mistä niitä tietää? Toivottavasti tulee. Ja totta kai, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Se on morjestaa.